Johanna, häät on tosiaan aika lähellä ja nurkan takana. Miten sä treenaat häihin? Sä ilmeisesti oot jonkinnäköisellä dietillä ja treenikuurilla. Joo, eli no, siis mä oon ammattitanssija, 10 vuotta tanssinut showtanssiin ympäri maailmaa ja lopetin sen homman tuossa noin 1,5 vuotta sitten ja paino nousi noin 10 kiloa niin kuin lääkkeestä ja muista, mitä nyt olikaan tässä näin, mutta et nyt mulla on alkanut tosi hyvin lähteä tämä paino ja nämä sentit niin kuin tippuu, kavitaatio on yksi hoito, mutta nyt mä esitän teille Dolls-koreografiaa, eli meillä on semmoinen 15 biisi, johon on oma koreografia, muistan nämä ulkoa, niin että tanssiminen on hyvä treeni.